Marlborough, Rockhamptoniin 100 kilometriä. On aamu ennen 6. Kevätaamu. Täällä aamut ei ole koskaan valoisia, vaan aurinko nousee aina 6 ja 7 välillä. Kaunis täysikuu. Oli yöllä kirkas, nyt vielä näkyvissä. Linnut on aina hyvin mielenkiintoisia yöllä ja aikaisin aamulla. Ilmapatja paikattu ja pesty, makuupussi pesty, vaatteet pesty. Suihkussa käyty 20 kertaa ja ennen kuin lähden jatkamaan matkaa aamulla, niin käyn 3. kerran.